Tervetuloa jälleen kohti uutisia lähetyksen pariin. Tänään jälleen kaksi uutta vierasta, mukana muun muassa laulaja Juha Tapio, nuori artisti, joka on nopeasti noussut yhdeksi Suomen suosituimmista miesartisteista. Juha Tapio kertoo, minkälaista on tehdä lauluja ja minkälaista stressiä se aiheuttaa, jos niitä kappaleita ei synny. Juha Tapion musiikki on täyttänyt radioasemien soittolistat ympäri Suomen ja hänen levyjään on myyty kymmeniä tuhansia kappaleita. Mutta milloin hän itse ymmärsi oman musiikkinsa suosion? No varmaan niin kuin viime vuonna. Sitä on ollut niin kiinni tekemisessä ja niin kuin innostunut uusien laulujen synnyttämisestä ja niiden esittämisestä, että ei oikeastaan niin kuin ole joutanut missään vaiheessa pysähtyä miettimään tuommoista. Et sitä on niin kuin, pikkuhiljaa ihmisiä on tullut niin kuin mukaan lisää ja uusia kuulijoita ja se on koko ajan edennyt silleen maltillisesti, mutta kuitenkin niin kuin selkeästi eteenpäin ja silleen kasvanut tosi luonnollisella tavalla, että semmoinen yhtäkkinen semmoinen niin kuin oivaltaminen, että tässä on kysymys suositusta musiikista, niin se on oikeastaan tullut vasta ihan viime aikoina. Totta kai aikaisemminkin on saanut niin ihmisiltä palautetta, että lauluilla on merkitystä ja näin poispäin, mutta se on ehkä parempi, kun yrittää pysyttäytyäkin siinä, että kun kirjoittaa laulu, että siellä olisi joku merkitys itselleen, ja sit, jonka haluaa kuulijalle välittää tai jotenkin, että keskittyy siihen, niin kuin, miten kommunikoi yleisön kanssa ja minkälaiset... Niin kuin, minkälainen yhteys syntyy keikoilla ja muissa kohtaamisissa ja sitten toi tommonen niinku suosion mittaaminen tai sen analysoiminen, niin se on parempi jättää noiden markkinamiesten huoleksi. Niin, koska vaarana on se, että suosio ei olekaan ikuista, jos sitä ryhtyy hirveästi itse pohdiskelemaan, vai? Joo, ja se pitää tiedostaa, että se ei ole ikuista. Et sit kun ihminen on kuitenkin aina tyytymätön perus, vaikka kaikki olisi kuinka hyvin, niin aina pitäisi olla vähän jotain vielä lisää, niin kyllä mä tässä kuitenkin nipistellyt itseäni viimeisen vuoden aikana, että muistan nauttia näistä hetkistä.